Hei ja tervetuloa Slowly Spoken Finnish videon pariin. Pitkästä aikaa ajattelin tehdä tällaista videosarjaa uudestaan. Tämähän voisi olla kausi 2. Kausi 2. Ja ehkä tuolta sitten jostain voi mennä katsomaan ensimmäisen kauden jaksoja. Slowly Spoken Finnish videosarja sai hyvää palautetta. Te katsojat tykkäsitte siitä. Kaikissa videoissa ei ollut tekstityksiä, mutta nyt YouTube tekee automaattisesti suomen kielen tekstityksen ainakin osan videoihin. Vaikka aktivoin tekstityksen, niin sitä ei tule. Mutta taas joissakin videoissa tekstitys tulee automaattisesti. Esimerkiksi edellinen video, niin siihen tuli automaattisesti tekstitys. Se helpottaa minua, koska aikaisemmin kirjoitin aina tekstit videoon. Ja siinä meni paljon aikaa. Ja se oli aika vaikeaa. Mutta nyt sinne saa automaattisesti. Ja sinä pystyt katsomaan esimerkiksi tekstityksen omalla kielellä. Minä katson joskus omia videoita, että tekstitys on ranskan kielellä. Ja se on ihan mielenkiintoista. Katson omaa videota ja sitten luen sitä ranskan kielellä. Se ei ole niin tarkka, se ei ole aina oikein, käännös ei ole aina oikein, mutta on se parempi kuin ei mitään minun mielestä. Minun mielestä se on parempi, että siellä lukee suomeksikin jotain, kuin ettei siellä lukisi mitään. Koska lukeminen kannattaa aina. Joo, tänään minä haluan puhua vähän opiskelusta, kielistä, mutta ehkä tärkeimpänä asiana haluaisin puhua motivaatiosta opiskelussa. Koska monesti me puhutaan aina motivaatiosta, että pitää olla motivaatiota, että me voidaan tehdä jotain asioita. Mutta minun mielestä motivaatio on myös sellainen asia, että pitää ymmärtää, että aina ei ole motivaatiota, mutta siitä huolimatta voi tehdä asioita, jotka edesauttaa esimerkiksi sinua suomen kielen kehityksessä tai missä tahansa asiassa. Tunteet totta kai liittyy tavalla tai toisella motivaatioon. Mutta ajattelisin, että motivaatiolla voi myös tarkoittaa sitä, että ihminen ymmärtää, kun ei ole motivaatiota tehdä asioita, niin siitä huolimatta sitten tekee niitä asioita. Mitenkä sitten voi auttaa itseä, että pystyy tekemään jotain, esimerkiksi opiskelemaan joka päivä tietyllä tavalla? No, minä ainakin koin tässä viime vuoden aikana yliopistolla, kun opiskelin ja tein minun lopputyötä, kandidaatin tutkielmaa, niin monesti ei ollut motivaatiota kirjoittaa tai alkaa tehdä korjauksia työhön. Mutta kun tiesin tämän, että tunne on, ei ole fiilistä, ei jaksa, en halua, mutta olen miettinyt jo, että okei, siitä huolimatta, vaikka en tunne innostusta
en ole motivoitunut tekemään lopputyötä, niin menen kirjastoon yliopistolla ja alan kirjoittaa. Aukaisen tietokoneen ja aukaisen tiedoston ja katson, okei, ja teen jotain. Pistän kuulokkeet korville ja pistän musiikkia ja enkä ole motivoitunut, en ole innoissani, jee, nyt pääsen kirjoittamaan ja korjaamaan kaikkea. En todellakaan. Mutta monesti huomaa sen, että nälkä kasvaa syödessä. Eli kun en ole motivoitunut, mutta katson sitä tekemääni työtä ja alan tehdä sen kanssa jotain, huomaan, että mä haluan enemmän ja enemmän. Se innostus, motivaatio tuleekin sieltä esille ja yllätys, yllätys, olet innoissasi tekemässä ja motivoituneena tekemässä sinun töitäsi. Sama asia se on esimerkiksi, jos ajattelee sitä, että kun sinä olet motivoitunut ja sinä alat tehdä asioita, niin kun ymmärtää tämän tavallaan, miten sinä voit triggeröidä itseäsi ja sinun motivaatiota siten, että olet hieman ulkopuolisena ja katsot, okei, mutta kun huomenna kello 13 mennään kirjastoon, tehdään siellä sitä työtä. Okei, mä tiedän, että sinä et ole motivoitunut, kun sinä katsot itseäsi ulkopuolelta. Sinä et ole motivoitunut, mutta mennään sinne ja katsotaan, mitä tapahtuu. Se, että tietää, tunnistaa niitä fiiliksiä, tunteita, sitä omaa olemista. Pitää opetella myös tuntemaan oma itse, kuka minä olen ja miten minä käyttäydyn. Miksi minä teen asioita näin. Ja se on myös yksi tapa muuttaa omaa elämää. Muuttaa, jos sinä syöt karkkia liikaa, jos sinä poltat tupakkia, jos sinä teet jotain liikaa, juot kahvia liikaa. Voiko kahvia juoda liikaa? Voiko kahvia juoda liikaa? Jos sinä vaikka urheiletkin liikaa, tai sinä et urheile ollenkaan, niin yrittää löytää semmoinen niin kuin tasapaino. Ja sitten myös se, että jos sinä vaikka ajatellaan sitä, että sinä koet hallintaa omasta tekemisestä, niin se tavallaan semmoinen hallintakokemus antaa sinulle hyvää oloa myös. Kun sä päätät, että minä menen tekemään tai minä opiskelen huomenna kello 13, kello 1, niin minä menen sinne, kun sinä teet sen ja sä saat hyvää oloa. Sama homma, vaikka syöt herkkuja, karkkia, pizzaa, kakkuja, kaikkea keksejä, mitä tahansa. Sä saat hyvää oloa siitä. Mutta voit myös saada hyvää oloa, kun kieltäydyt. Ei kiitos, täytyy vähän laihduttaa. Niin myös sinä saat siitä hyvää oloa pikkuhiljaa, kun sinä kieltäydyt asiasta. Ja se on myös jännä juttu, että jos ajatellaan vaikka tupakin polttoa, joku polttaa tupakkia ja sitten se lopettaa sen tupakin polton, niin hänen täytyy oppia elämään uudelleen. Esimerkiksi joku voi ajatella, että kun juo kahvia, niin sitten polttaa tupakkia tai syö ruokaa, niin sitten täytyy mennä tupakille ruokailun jälkeen tai mitä tahansa. Mutta se on vain tapa. Se on opittu tapa ja se ihminen on niin kuin oppinut sen. Se keho, kaikki vaatii sitä tupakkia ja sitä minä menen ulos syönnin jälkeen polttamaan ja
ja niin päin pois. Tai esimerkiksi just aamukahvi. Pitää juoda aina aamukahvi. Mutta sinä voit laittaa itsesi testiin ja kokeilla, että onko sellaista oman elämän, oman kehon hallintaa. Koska monestihan se, kun ei ole motivoitunut, se hallitsee sinua. Samalla myös se kahvi hallitsee sinua. Tai esimerkiksi alkoholi, jos täytyy juoda, polttaa, niin joku muu asia hallitsee sinua. Se joku asia hallitsee, se et ole sinä, joka olet pomo, olet johtaja, olet asemassa, jos sanot ei kiitos. Mutta kun sinä hallitset ja sinä saat hallintakokemuksen itsellesi, niin se tuo hyvää oloa. Niin sit sinä voit tavallaan tahdon voimalla myös saada apua siihen, että et polta tai juo tai syö herkkuja. Tai sitten, että sinä taistelet motivaatiota vastaan siten, että sä saat sitä hyvää motivaatiota niillä tavoilla, tietyillä teoilla. Esimerkiksi se, että sinä teet jonkunnäköisen, että kello 1 huomenna, kello 13, minä menen sinne kirjastoon. Ja sinä menet sinne kirjastoon ja sä opetat itseäsi uudelleen. Sinä niin sanotusti ohjelmoit itsesi uudelleen, niin kuin sinä otat puhelimeen uuden päivityksen, uusi päivitys puhelimeen. Sinä päivität itsesi, sinä voit uudistua, sinä voit uudistaa omat tavat tehdä asioita. Ja ajatus siitä, että niin kun ajatus ei voisi olla erilainen, niin totta kai se voi olla erilainen. Mutta se pitää vain tietää, että se ajatus voi olla erilainen, vaikka se ei ole nyt erilainen, mutta se voi olla. Tai tapa tehdä asioita voi olla erilainen, mutta sinä voit ajatella, että ei, tämä on minun tapa tehdä asioita. Minä olen tällainen. Mutta kun tiedät, että sinä voit olla myös erilainen, niin sinä voit alkaa muuttumaan nyt, heti, saman tien. Ei huomenna, vaan nyt, niin sinä voit alkaa muuttua. Sinä voit olla ihminen, joka ei ole käynyt esimerkiksi salilla tai juoksemassa tai mitään sellaista. Mutta sinä voit muuttua sellaiseksi ja sinä voit identivoida itsesi. Okei, minä olen ihminen, joka on alkanut käymään salilla ja totuttele uuteen asiaan. Eihän meistä kukaan, kun me synnytään, niin juo viinaa, syö karkkia, juo kahvia, polta tupakkia. Ei, vaan ympäristöstä me jollain tavalla aletaan tekemään asioita. Eihän me mennä salille lapsena. Ei, me syödään ja nukutaan. Se on se asia, mitä me tehdään. Niin kun jollain tavalla ihminen ajattelee monesti, että tällainen minä olen tällainen. Tämä on minun persoona, tällainen näin. Mutta sitten se, että pitää ymmärtää ja yrittää mennä välillä ulkopuolelle ja katsella, reflektoida vähän omia tekemisiään ja miettiä, miksi minä teen näin, miksi joku tällainen asia on minun elämässä. Moni ei sitä niin kuin ymmärrä, että monesti joku muu voi hallita meitä. Se voi olla vaikka kahvi, että se kahvi ajaa meitä jonnekin, tai alkoholi tai tupakki. Se joku muu ulkopuolinen asia hallitsee meitä. Se on mielenkiintoista. Mutta motivaatio liittyy vähän kaikkein näihin asioihin, että okei, minä sitten huomenna vasta, minä sitten viikon päästä vasta aloitan, ehkä minä sitten tunnen hyvää fiilistä, olen motivoitunut sitten, minä tein näin ja näin. Sitten se seuraava päivä tulee, seuraava viikko tulee, no katsotaan, ehkä minä ensi viikon loppuna.
se on tyypillistä ihmisillä, mutta siihen motivaation saa sen ratkaisun, että ymmärtää, että se motivaatio on osa sitä omaa tunne-elämää ja tunnetta tehdä niitä asioita. Joskus pitää lopettaa joku asia, jos se ei tunnu itsestä hyvältä. Jos se ei ole siinä hetkessä se oikea asia. Esimerkiksi moni voi tehdä jotain asiaa koko ajan, koska hän on aina tehnyt sitä. Se voi olla urheileminen, se voi olla joku harrastus, se voi olla työ, mikä tahansa. Se voi olla sellainen asia, jota ihminen ajattelee, että sitä vaan pitää tehdä. On tietynlainen ajatus, kognitiivinen vinouma, että tämä on se, että tälleen minun pitää tehdä ja näin minä teen. Mutta se, että niin kuin, sitä voi muuttaa sitä. Mutta motivaatio liittyy paljon näihin kaikkiin asioihin, siihen tunnetilaan ja miten sinä koet. Mutta se, että esimerkiksi monitoroida itseään, sä voit monitoroida itseään esimerkiksi ihan vaikka sitä omaa motivaatiota ja fiilistä, niin se, että sä otat kynän ja paperin ja tänään mä heräsin 7. Mikä fiilis oli? Okei. Sä voit tehdä vaikka päivän tai viikon tällaista vähän, että aamu 7 mä heräsin, heti minun teki mieli kahvia. Jos se kahvi on esimerkiksi jonkunnäköinen ongelma, tai karkki, tai tupakki, tai alkoholi, tai joku tällainen. Sä voit tehdä vähän niin kuin päiväkirjaa ja katsoa niitä tunnetiloja. Ja sitten huomata myös niitä, että milloin ei ole tavallaan sitä ongelmaa. Että mitkä on niitä asioita, missä menee hyvin. Tiedätte ehkä tämän tarinan sotilaslentäjistä ja lentokoneista, kun ajateltiin, että kun on lentokone ja sitten on katsottu, että on tullut osumia näihin kohtaan lentokoneessa, tosi paljon osumia tossa ja tossa. Sitten ajatellaan, että meidän täytyy tehostaa juuri näitä kohtia, mihin on osunut. Mutta sitten, että hetkinen, että nämä lentokoneet palasivat sodasta. Nämä selvisivät. Nämä on lentokykyisiä koneita, vaikka näihin tohon osuu tosi paljon, tonne osuu tosi paljon luoteja joka paikassa. Ehkä meidän pitäisi vahvistaa noita kohtia, mihin ei ole osunut, koska ehkä ne lentokoneet, jotka eivät palanneet, niin niitä osuu juuri näihin kohtiin. Niin sama asia siinä omassa, jos sä tavallaan monitoroit itseäsi, niin voit miettiä sitä että missä kohti on se vaikein kohta sinulla, vaikka että sinä et jaksa tai pysty tekemään mitään. Niin niitä kohtia yrittää vahvistaa sitten ja keksiä sinne jotain ratkaisuja. Esimerkiksi se, että jos et millään jaksa tehdä läksyjä, et millään jaksa opiskella, et millään jaksa mennä mihinkään, niin voit kokeilla, että sit kun elämässä on sitä aikaa, että milloin sinä pystyisit tekemään, niin teet niissä kohti. Ja sitten ne kohdat, mitkä on tosi vaikeita, niin tehdä pikkuhiljaa muutoksia. Esimerkiksi jos haluaa laihduttaa, jos sinä haluat laihduttaa, niin jos sä juot rasvasta maitoa, syöt paljon sokeria, niin vähennä sitä vähän. Muuta sitä maitoa tai muuta sitä, että siinä ei ole niin paljon sokeria. Muuta suklaa erilaiseksi suklaaksi, karkit ehkä erilaisiksi karkeiksi, maito, rasva, joku erilaiseksi. Jos sä aina aamupalalla syöt 10 leipää, se on jo aika paljon leipiä. Mutta kuitenkin, jos syöt leipää 10, niin kokeile, että syöt 7 leipää.
Ja sitten puotat vähän ja otat vaikka sen tilalle jonkun muun, vaikka omenan. Syöt vaikka 7 leipää ja omenan. Että jos olet aina vaan syönyt 10 leipää, niin yritä tehdä pienen muutoksen siihen asiaan. Ja tämäkin voi, tämä hallintakokemus, että sä muutat asiaa, niin se voi motivoida sinua tekemään myös elämässä muita juttuja. Koska se hyvä kokemus antaa myös sellaisen hyvän voiman ja motivaation tehdä jotain muuta. Mutta joo, hei. Tällaista puhetta Slowly Spoken Finnish videolla. Ehkä tämä, en tiedä, oliko tämä kuitenkin vähän nopeaa puhetta. No, te voitte kirjoittaa tonne alas. Mutta Slowly Spoken Finnish on takaisin. Joo, mutta hei, minä olen Jarno. Sä voit liittyä kanavalle, sä voit lahjoittaa minulle, tukea minua ja olisin tosi onnellinen siitä tuesta. Osa on tukenutkin, kiitos paljon. Se on jotain sanoin kuvailematonta. En osaa edes kuvailla sitä, kuinka hieno asia se on, koska aina ei jaksa tehdä jotain videoita tai jotain muita vastaavaa. Niin sen takia esimerkiksi Slowly Spoken Finnish videot ovat takaisin, koska tässä kesän aikaa huomasin, kun katselin omaa kanavaa, niin te olette tykänneet niistä videoista tosi paljon. Ja sen takia ajattelen sinua siellä, joka opiskelet suomen kieltä, niin että jos sinä opit tästä ja saat jotain omaan opiskeluusi, niin se on hieno asia. Mutta joo, kiitos katsomisesta. Mä oon Jarno, tää kanava Easy Finnish. Seuraava video. Moikka!